voi sattua vararikko. Ei se ole mahdotonta meidänkään perheessämme. Sedän vararikko on vaikuttanut meidänkin asioihimme. Se oli rikas tyttö. Rikkaan tytön aikana. Sirkka Sari kuoli siellä. Tapaturmaisesti. Se oli järkyttävä tilaisuus. Me mentiin Naalangolle koko porukka, filmiporukka, juhlimaan vähän sen. Mä olin istuttu pöytään, oli iso pöytä, meitä oli kymmenkunta ihmisiä siellä. Siellä oli tuotu jo kaikki astiat ja ruuat oli tilattu ja juomat oli tilattu. Me tuotiin justiin lasit siihen eteen, siinä oli alkoholia, oli vähän siinä enää edessä. Hirvonenhan oli kuvaaja, niin meille tapahtui semmoinenkin juttu, jota me kauhulla katselimme. Noin vaistomaisesti, niin ilman minkäännäköisiä aavistuksia, niin armas Hirvonen teki sinne pihalle, jossa me olimme majoitettuna, teki sinne selvän hautakummun. Me kaikki katsomme jäikistyneen siinä. Kun meidän piti ruveta ryypäämään, niin hovimestari tuli kahden tarjoilijan kanssa ja vei kaikki pois. Eikä selittänyt mitään. Me katsottiin sinua oikein, mitä helvettiä. Ja meistä kukaan on edes möllynyt millään tavalla, että mitä varten ne pois vielä. Sirkka Sari oli lähtenyt sen poikaystävänsä luutnantti Saulin kanssa ulos. Nämä olivat vain noin nuoruuttaan kirmasivat sieltä ravintolasalista ylös. Meillä oli rappuja aivan katolle asti. Ja kuvittelin, että se on näköalapaikka. Ja tullut sinne reunalle, ja sen keskellä oli musta aukko, se näytti niin kuin se olisi ollut asfalttia. Mutta se olikin vain nokinen savupiipun sisusta. Avoin piippu oli, ja kun ne väni sinne, eli samalla putosi siitä piipusta alas. Sitten Vaala lähti ottamaan selvää, että mistä nyt on kysymys. Ja se viipyi puoli tuntia, kun se tuli takaisin, niin sanoi, että Sirkka Sari on pudonnut sinne savupiipusta alas ja kuollut. Minä istuin vielä sen Lea Joutsenon vieressä. Se oli sirkeä tyttö, se Lea Joutsenon muuta. Nehän vieressä se lähti, pomppasi ylös ja lähti yhtäkkiä juoksemaan ulos. Sain semmoisen hysteerisen kohtauksen. Mä sain sen siellä ulkona rannassa kiinni. Siellä ranta oli vielä silloin laittamatta semmoisia murskattuja kiviä, vaan sitä ei ollut vielä peitetty maalla. Se heittäytyi rähmälleen sinne kivien päälle ihan älyttömästi. Mä ajattelin, jaha, nyt se meni toikin. Se ei saanut armoakaan, sillä oli hyvä säkö. Lea Joutsenon kautta tulivat 40-luvulla jatkumaan Valentin Vaalan tähtilöydöt. Mikä mahdollisuus. Mikä tunnelma uusi. Kuultuamme Sirkka Sarin surullisen tarinan, voimme vielä muistaa hänen viimeisen elokuvansa hetkeä, jolloin jälleen yksi tähti syttyi. Musiikkiin ja vähän elokuvaankin, kun Olavi Virta lauloi Rikkaassa tytössä keskellä kesää, jollainen oli vain kerran. No, se nauru soin laulua. Ne parempaa.